Moro vaan kaikille! Tervetuloa tähän jaksoon 19 video unboxerin seasonista kolme. Joo, kyllähän se näin on, että juhlat aina lopulta sitten päättyvät ja tota noin niin Raulikin tossa lähti kotioja ja, ja tota noin niin näin poispäin katsoitte varmaan mun bonusvideo, minkä laitoin tonne YouTubeen, jos ette nähneet, menkääpä tilaamaan video unboxerin videospace YouTube-kanava, koska siinähän oli varsin hauska bonus feature. Mutta paluu arkeen on siis taas edessä ja nythän on käynyt niin, että jälleen on uusi boksi digitoitu näistä juustolaatikoista, joten mikä siinä sitten muuta on tehtävissä, kun mennään sitten tekemään seuraavasta boksista vähän unboxausta. Tota, nyt ei ole mail callia ollut vähän aikaa, mutta niin se on ihan vaan siitä kiinni, että mä en ole löytänyt mitään uutta hyvää, että myykääs mulle joku ylläripylläriherkku ylläri filmi, niin mä, mä ostan sen sitten jo. Tosi hyvä, tosi, tosi hyvä tota noin niin, osto ostoilmoitus. Mennään nyt katsoa laatikossa, mitä tässä on. Don Johnson, Miami Vice suosikki, John Rubinstein lännen ampuja, on toiteksi nopein, Chakaria, jaaha, no, kansi sen kaiken kertookin, tässä on ilmeisesti Don Johnson, ja siitä on otettu kaikki kyllä kannessa irti, tää taitaa olla kyllä tämän 70-luvun tuotoksia, nimittäin Don Johnsonin varmaan ollut siinä tosi pienessä sivuosassa, tai sitten se voi olla vähän isommassakin osassa kuin esimerkiksi elokuvassa Boy and His Dog, jos olette kattonut sen, niin siinä vasta on kyllä erikoinen filmi. Joo, mutta Chakareja on varmasti, ja siis niinku todennäköisesti jo abc videon ja todennäköisesti taas tätä televisiopaskaa, mistä mä oon teille valittanut jo monessa aikaisemmissa vittu videossa, satana televisio-elokuvat on perseistä. Satana saastuttaa hienot videolaatikot ja videotarjonnan, perkele. No niin, mutta hei, oi saatana, no niin, nyt näyttää paremmalta. Kaksi veijaria viirakossa. Tuo skojare i jungeln. Robert Widmark, Rob Gordon, Bob Gordon. Joo, joo, no niin, nyt päästään asiaan. Eli Star Video julkaisu vuodelta 1982. Okei, hei, tähän näyttää varsin, varsin veijarimaiselta täältä. Lieneekö tää joku italialainen elokuva vai mikä? Trinity-tyylistä velmoilua. Pääosassa kaksi onnen onkia, jotka ovat tällä kertaa seikkailussa Afrikassa. Kommeliksi sattu, sattuu olan takaa. Joo, hei, juu, tää näyttää hyvältä kyllä. Kaksi veijari viidokas. Saattaa jopa olla jonkin, joku lantin arvokas. Arvoinen. Lais valheet. Elokuva näyttelijättärestä, joka kiinnitettiin kuoleman rooliin. Eli siis se näyttelee niin viikaten miestä vai mitä se näyttelee? se näyttelee itse kuolemaa vai? Joo. No näähän on näitä bestselleriä. Eli siis niin tää on sarjana jo siis lähtökohtaisesti hyvin epäkiinnostava tää bestseller filmi ja video. Joskin niillä on jotain ihan hyviä kyllä. Esimerkiksi Dog Day Kanikule. Joo se näyttelee Lee Marvinin. Mutta niin tästä mä en kyllä tiedä mitään. Mutta nämä on näitä tusina, tusinat kasettiota. Vielä tänäkin päivänä varmaan liikkuu ihan hyvin niin kuin ja sen semmosissa. Joo. Mutta who knows? Voi olla hyvä, hyväkin filmi. Ei välttämättä ainakaan TV-elokuva. Ei, ei, näytä olla mitään tuttuja, tuttuja, kyllä tekijöitäkään siinä, joten ohi, mennään eteenpäin. No niin, mikä tää nyt? Hilut kintuissa piste. Joo, tässähän näyttää, olevan varsin myyvän näköinen videokansi kyllä, mä olisin ainakin heti, heti, ottanut tämän kyllä niin kuin vuokrannut, jos olisin tämmöisen kyllä niin kuin 80-luvulla videovuokraamassa lähnyt. Ja varsinkin täällä on tämä ITC-logo, niin me voidaan päätellä sitä, että tämä on televisioelokuva ja brittiläistä televisiotuotantoa, mikä sinänsä voi olla ihan hyvää, mutta niin kuin ei näitä nyt videolla jaksa katsoa, varsinkin nämä jotain näitä tämmöisiä 80-luvun video, videotärppejä, niin en tiedä kyllä siitä mitään. Ja ohjaus, Dick Clement ei sano mulle yhtään mitään. Eikä kyllä nämä muutkaan tekijät kyllä, että tämä on sitten joku tämmönen. Mikäs tää julkaisi on? Ihmeellinen julkaisu. Videokasino. No, no hei, siis tää on ehkä kiinnostavinta tässä koko kokonaisuudessa. Videokasino. Never heard. Never heard of that. Joo, mikäs tää tämmönen videokasino? Täytyykin heti mennä katsomaan tuolta sitten, että onko mulla... Mitä muita videokasinon julkaisuja on? Kertokaa hei, Katsoja, kertokaa tota noin, niin omat videokasina suosikkin. Oho, no nyt on kyllä niin tiukka kansi. Attila! Ja vittu se on niin kova, että se rikkoo oman nimensäkin tuolla saatanan isolla miakalla. Ja miakka, joka on niin tota noin, niin se on niin kuin puolet puole tosta äijästä. Pu, niin iso, että se on niin äijän kokonen melkein. Joo, ja sillä on nainen tuossa talutushihnassa. Ja kaikki on kyllä kannessa kohdallaan. Sääli vaan, että tämä kuva on varmaan jostain ihan muualta. Tai sitten nämä on näitä jotain 80-luvun reproduction video viritelmiä, että on tehty kusettaan kiluja tämmöinen tosi siisti kansi. Mutta tää todennäköisesti tämä on tämmöinen Peplum, eli siis Sorjan Sandal-elokuva Italiasta 60-luvulla, ja näitä nyt ei kyllä jaksa katsoa kyllä niinku erkkikään ihan oikeasti. Mä en tiedä yhtäkään hyvää, tiedätkö, niinku tästä kenrestä, yhtäkään hyvää edustajaa. Siis mä en nyt tarkoita mitään herkulesta, niin kuin Lou ferrigno herkulista, vaan niinku näitä niinku 50-60-lukujen italialaisia peplumeja. Hei, niinku jos te tiedätte yhdenkin hyvän, niin pistäkää ihmeessä kyllä viestiä, koska niinku, mä haluan, että... Niinku opetatte mua vähän tämmöisiin sivistyne sivistyneisiin kulttuurijuttuihin, niin... Mutta verisen valloittain, mitä historia on koskaan tuntanut. siinä näyttää olevan tätä niin, niin alfa panorama videon poikien, niin ainoa asia, mitä ne tästä, tällä, ne niin luottaa siihen, että tollainen myy kyllä tämän niinku kenelle tahansa. Verisen valloittaa, mitä historia on koskaan tuntenut, hunnien säälimätön, säälimätön kuningas. Joo, Joo, siis on, on aikaisemmin nähnyt, on kyllä ei mitään, ei mitään kyllä niinku kotio kerrottavaa kyllä tuossa kasetissa on kyllä että, niin kuin, mutta siis kansi on kyllä niin kuin, tosi, tosi hieno, hieno kyllä. Joo. Blinded by the light, truth and light. Joo, mikäs Videoland esittää elokuvan valon sokaisemat. Kristi makra bla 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 ei ketään tuttu. Ja John Alonso ohjannut, kuka se on, en tiedä. No, Videoland julkaisu K12, varmasti niin kun, ehkä harvinainen, mutta niin kun, ei varmasti mitenkään haluttu kyllä. Videolandin paras julkaisu varmaan lienee tota, noin, Rudy Ray Moore, elokuva Human Tornado. Mutta siitä mä oon tainnut aikaisemminkin jo puhua. Mutta niin kuin tässä ei varmasti ole mitään niin kiinnostavaa kuin Human Tornadoes. Mutta no, ihan näppärä sarja tää, tää, tota, tää Videoland kuitenkin on. Ja tää on niin kuin peräti numero 002. Eli siis jos toi kerta menee ihan oikeassa järjestyksessä, niin se on toinen Videolandin videojulkaisu. Ei niitä montaa Sitten heillä hei, on taas vähän tätä tämmöistä niin italialaista peplum-hommaa. No okei, okay. se on Sean Crane, Vincent Price... United Artists Presents, eli ei tämä olekaan mikään italialainen filmi. Queen of the Nile, joo. Historian julmin hallitsija 1300 vuonna ennen Kristusta. Joo. Tämä on taas näitä alfa panorama filmejä että tässä ei ole kyllä niin kuin kauheasti jaksettu niin kuin satuilla kyllä näissä takakansissa, että niin kuin. historian julmin hallitsija 1300 vuotta ennen Kristusta. Sama teksti, mikä etukannessa on. Mutta hei, Vincent Price, no niin, se kyllä kuulostaa hyvältä. Tämä on varmaan justi taas joku tämmönen spektaakkelielokuva. Elokuva sitten näyttää ainakin vanhalta kyllä kansi kuvan perusteelta. Siis niin kuin mä puhun vanhasta, niin jotain 50-60-luvun sitten, niin, että niin kuin ei varmaan niin kuin mikään kauhean, kauhean, houkutteleva sekään kyllä. Perkelee, perkelee, perkele. Pirullista peliä, Sleut. No hei, nyt on hyvä leffa oikeasti. Laurence Olivier ja Michael Caine, No hei. Mä en tiennyt, että Media Home Video on tämän on julkaissut Suomessa, mutta niinku joo. Tämähän oli, eikö tää tämä ollut yksityisetsivä homma? Joo, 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 tämä salapoliisikirjoittaja, joo. On nähnyt, tästä on kyllä aikaa, mutta niinku hienot näyttelijät on tässä leffassa. Ja tosiaan, niin en mä muista, onko mä ikinä nähnyt tätä suomi, suomikasettia kyllä yhtään missään, mutta niinku kannattaa katsoa, jos tulee vastaan. Kyllä, mäkin voin sen uudestaan katsoa sitten. Ui, ui Video Express kuuma kesä, no sitä odotellessa perkele. Hän on yksitoista ja juutalainen. Eräänä kesänä natsismi saavuttaa hänen kaupunkinsa. No voi vitsi, mitä sitten tapahtuu? No, tää on joku tämmönen natsikertomus, mutta Video Express, ne on aina, Mä, mä jotenkin tykkään Video Expressin julkaisuista, vaikka mä tiedän, mä tiedän, hei, siis ne on pääosissa ihan tyhmää, arvotonta paskaa, mutta niinku kuitenkin, niin, niin näissä on jotain, jotain hienoa. Okei, siis tässä on, tämä on tää harmaa reunainen kansi ja sitten on toi, se semmonen musta, musta reunainen kansi, mutta niin mä, mä en on siellä jotain ihan hyviäkin ja harvinaisia. Muun muassa Ninjan kosto yksi ja 2 Kadun lapsi kuka se semmonen kadun lapsi sitten on, voi voi. Eh, tekijöissä näyttää olevan vahvasti italialaisia nimiä. Mikäs tää oikein nimi on? Mikäs tää julkaisu on? Onks tää Video Tower? Joo, Video Tower. Nehän on julkaissut paljon kurapaskaa. <laughs> Joo, ja tää ei välttämättä niinku kauheasti, kauheasti poikkeen niistä. Mitä sillä on? Sillä on housut tässä. No. no, tää on joku tämmönen. Joku jännittävä, kova, sydäntä särkyvä tarina Orvosta pikkupajasta, joka taistelee laillisen sekä laittomin keinoin saadakseen rahaa huoltajansa lääkkeisiin. Boring. Ui, ui, nyt ei ole läheskään niin boring. Nyt on Roger Moore, Gregory Peck ja David Niven. Elokuvassa merten sudets, naavets, vergar, vargar, joo, heidän mahdollisuutensa olivat olemattomat, mutta heidän oveluutensa ja rohkeutensa tekivät mahdottomasta mahdollisuut. Valitut palat, kuukauden kirjana 80, nimellä Valtausryhmät, no niin, okei. Okay. Tämä on ollut siis valittujen palojen kuukausien kuukauden kirja sitten. Sitten on tullut Polar Bonnierin julkaisema Merten sudot, elokuva sitten vuokraamoihin. Joo, en ole nähnyt, mutta hyvä näyttelijäkaarti kyllä. Jo Roser Moore on aina, aina ykkönen, vittu mielestäni se ainoa oikea Bondi. Joo, sitten meillä on taas lisää videoekspressiä. Niin, mä äsken tuossa unohdin mainita, että niinku onhan näillä videoekspressiä, että raita kansikin, kyllä. Ja tätä, tätä, nyt ei tainu ollakaan, mutta Commando Attack, mutta siisti tällä, että tässä ei ole mitään muuta. Tässä on toi kuva ja sitten vähän pientä tekstiä, mutta niinku, se ainakin valtaa niinku koko kannen tää. Tämä kuva siististi. Filmi, joka toimintaa, dramatiikkaa ja jännitystä. Kaikki lupaa aina samaa, nämä takakannet näistä. Mutta joo, siis varmasti, ellei väärin, väärin, ymmärrän, ymmärrä, niin joku eurooppalainen, eurooppalainen sotaelokuva. Michael Rennie näyttelee siinä. Mistä vitosta on tuttu Michael Rennie? Aa ah, niin, päivä, jona maailma pysähtyi siis tähän. Se näyttelee Klaatua muista, jos vittuen väärin muista. Joo. Eli siis tämä on varmaankin jenkki -elokuva sitten. Voi olla vaikka kuinka vanha, kuinka vanha sitten, että näissä, hän yleensä ei ollut tapana ilmoittaa kyllä teko tekovuotta näissä tota, 80-luvun videokaseteissa. Yritti peitellä sitä, että niinku, näin ei ihan tuoreimpia ole nämä. Eristysselli numero neljä. Ui, ui, ui Nordic Video. Nordic Video on laadukas julkaisua kyllä. Julkaisia kyllä. Mut, ja tätähän ei lyt, löytynyt vielä hyllystä. Mikä se elokuva tää nyt sitten on? No, kuka siinä on? no, Sotilas Rusty Novik palaa kotiin Vietnamista, hän on täytyy piileskellä, koska on lomittanut itsensä ilman lupaa. Pien hänet kuitenkin saadaan kiinni ja pasitetaan sotilasvankilaan, missä hän menettää järkeensä. Raastin yrittäessä paidata. Vartija ampuu hänet hengillä. Tyytymättömyys vankilassa leviää ja vangit osoittavat mieltään. Sota oikeus tuomitsee mielenosoitukset kapinaksi ja heidät määritään koviin rangaistuksiin. Okei, okay. ja mitä sitten? Okei, okay. siinä siinäkö tämä koko elokuva sitten on? No, ei kyllä kuulostanut mitään älyttömän mielenkiintoista. Eikä tää kyllä varmaan taida mitään Nordikin katalogin kyllä kauhean halutta, haluttavimmista päästä. Kyllä tää kasetti kyllä ollo. Mm. Ei voi mitään. Oi, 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 nyt on, nyt on hieno, Nikke Sound City, saatana, Nikke Sound City. Mä oon aikaisemminkin puhunut Nikke Sound Citystä, mutta nyt on hieno, hieno kasetti. Hei, mulla oli tästä toi Master Videon, joo, hei, se näkyy, no niin, ette, ette nyt varmaan täältä näe, mutta siis suoraan tuossa edessä oli Master Videon keltakantinen julkaisu samasta elokuvasta, mutta siis make no mistake, Nikke Sound City julkaisu, paljon siistempiä, paljon, Paljon harvinaisempia kuin, kuin mikään typerät mastervideon paskat. Nikessä on sitten Walters video, joo. Ja syntynyt voittamaan, niin ymmärtääkseni tämähän oli tota, tää on tämmönen Italo-krimi-elokuva. Joedella Sandro, eli mikä näyttelee muun mm. muassa tota noin niin, ö, Andy, siis toi toi toi, sano nyt tää Flash for Frankenstein. Joo, siinähän se näyttelee. ainakin, ja muussakin muodossa, muodossa, kovassa krimissä. Mutta mikähän tämän englanninkielinen nimi on? Tässä lukee Born Winner, mutta niin täällä on, kuten muillakin näillä Italo krimi elokuvilla niillä on aina, aina kymmenen, kymmenen muutakin nimeä. Joo, ja hei, International Distribution on Sinne Hollywood, eli tästä varmaan löytyy myös sinne Hollywoodin kasetti, jotka ovat huikein harvinaisia, harvinaisempaa kuin paska. Joo, se on aina, se on kyllä niin. Se, se, on semmoinen. Kaksi ystävää ja suuri on rahasta, naisista ja moottoripyöristä. Dramaattinen ja raju, kuin elämä. Moderni ja koskettava, kuin nuoruus. Armoton ja seksikäs, kuin rakkaus. No niin hei. Tossa, tossa on niinku hyvä. Tossa on niinku hyvä kansi. Toi on niinku suurta tunnetta. Ja tossa muuten siellä toisessakin julkaisussa taisi olla ihan täsmälleen täs sana teksti. minkä takia? Ne on siellä mastervideot. Vittu me pistetään tää sama meidän leffan kanssa. tää on niin vittu hyvä, tää on niin vitu hyvä teksti. Joo, <coughs> jaha, sitten on no hei, Hollywood uh, Hollywood Classics, onks tää Hollywood Classics? Oh, no ei tässä ei lue, mutta samanlainen kansileiska tässä on kyllä, kun Hollywood Classics, nimittäin siis Geritin julkaisuitten, Uh, armottomia miehiä. Robert Stack, Raymond Burr, Alex Nicol, Virginia Mayo. No joo, eli siis lännen elokuvasta varmaan puhutaan tässä, mutta niin kun, mistä mahtaa olla kyse, muuta kuin siitä, että Jack Tourneur on ohjannut tämän. Onko tämä hyvä, onko tämä huono? Kertokaa. Minä en ole nähnyt kyllä tämmöistä. Mutta niin kun sen mä tiedän, että Geritin Oy, siis ei varmasti ole kyllä kauhean yleinen kasetti. Että voi olla, että joku, joku ehkä kaipaisi tuommoista nimenomaan omaa kokoelmaa. Joo. Tässä on tyylikäs kansi. Viimeinen keikka. No, ei niin kauhean niin kuin, aika geneerinen toi nimi kyllä, mutta katsotaanpa taakse, mistä on kysymys. Tämä on joku tämmönen kassakaappi. Tämä on varmaan kuin kenties ryöstöelokuva. Juu. Joo. Joo. Tony Carrera on jättänyt rikoksen polut. Häntä ei pidetty, pidellyt yksikään kassaholvi. Kaikki ovat, ovat avautuneet numeroyhdistelmien mestarille. Bla, bla bla joo joo joo, sitten tapahtuu keikka, joku kidnapataan ja siinähän se. Mutta joo, mikä, mikä ihme julkaisi on? SLT-video. Mikä helvetti se on semmonen? Ikinä kuulukkaan semmoista. Ja ei oo kyllä kauheasti niinku mitään kuvia löydetty tänne takakanteen, joten mun on vaikea sanoa, että mistä tässä on tässä on kyse sitten, niin kuin, The Magnificent on tää elokuvan nimi. Okei. Okay. Joo, ei taaskaan mitään, mitään koordinaattia vuosiluvusta sitten. Ei tietenkään. Sitten. Ui, ui. Enää pari. Saatana. The Prey. Noniin. Tämä on tuttu Frekvensia Geeten kasetti, mutta se ei nyt taida tällä hetkellä hyllystä löytyä, mutta tää on aika hieno. Tää on varmaan joku, äh, onko tämä joku italialaisfilmi sitten? Kolme miestä raiskaa Laginan ja hän joutuu Lesterin ja hänen vaimonsa huostaan. Lester on epäonnistunut kaikessa elämässään, rakastuu Laginan ja haluaa karata hänen kanssaan pois alkoholisoituneen vaimonsa Bessien luota. Lester varastaa bla bla bla, filmitään Vi nyt jännitystä, tragiikkaa ja rakkautta. No niin. Joo, mutta joo, tosiaan, niin kansi on hirveän tuttu, että mä oon nähnyt tämän useissakin paikassa, mutta niin jostain syystä se ei ole aikaisemmin kulkeutunut hyllyyn sitten ennen kuin nyt vasta sitten täältä löytyy juustolaatikon pohjalta sitten. Näissähän oli aina näissä frekvensiä geetteissä tämä, tämä tota, no niin omintakeinen juttu, että se oli kaikilla skandinaavisella kielillä oli noin takakansi tekstit, että tota, siis ne ei varmaan niin kuin kätevästi, slain, niin, niillä oli kaikkien maiden levitys ja sitten kätevästi printtas sitten aina saman verran näitä kansia ja, ja ka kaikki ne saman kielet, ne ei tarvitse tehdä niin kuin eri maihin sitten eri kansiversio. No, ihan nokkela, nokkela, juttu, mutta nämä ikävästi kyllä täyttää koko takakanneen sitten näin, että ei sinne ole oh, jää kyllä paraa, paljon paljon kauheasti niin kuin varaa tilaa noille kuville sitten. No. Oh, oh. Sitten meillä on taas Hitleri hommia. Hitleri hommia. Ken Follett on Wings of the Eagles teheran. No en mä olekaan varma, onks tää Hitleri hommia. Tää saattaa olla joku muu sota-elokuva Iran, talvi 78. No, okei, okay, ei todellakaan ole Hitlerin hommia Tämä on joku Iranin hommia Shah on syösty vallasta ja kostonhimoiset kiihkoustööt ovat muutamassa viikossa saaneet valtakunnan ka kaauksen partaalle. <tii> Joo. Richard Krenna, joka tietysti parhaiten tunnetaan, Rambo'n oppi-isänä, tietysti on tässä, tässä jo jossain kommando-elokuvassa. Onko tässä tuttuja muita? Burt Lancaster on tuttu ohjaaja ei ole tuttu, kesto 200 minuuttia. Eli siis tiedämme sen, että tämä on sitten ilmeisesti television minisarja. Joo, no hyvä, mä tiedän nyt, mitä mä huomenna kaappaan, koska tämä pituus on noin saatananmoinen, niin, tota, no niin mulla on hyvä rako sitä varten. Se lähtee huomenna. Älä vittu, ihan varmasti, kyllä. Uh. Sitten meillä on vielä loppukevennyksenä. Älkää pelätkö, supersäkki tulee myös. Mutta vielä sitä ennen. Mel Brooks, kevät koittaa Hitlerille. Joo. Kerääkö on joku Mel Brooksin filmejä? Koska näitä on aika paljon julkaista Suomessa. Ja musta tuntuu, että kaikki niistä on niinku tämmöisiä julkaisuja, julkaisijoiden julkaisuja, jotka yleensä on vähän harvinaisempia. Ja esimerkiksi tämäkin on Embassu ja jonkinlaista jonkin Hem Video Film, ABS 5 Embassu julkaissut. Julkaissu, tota niin, että kyllä, tämä ei varmasti mikään ole mikään ihan kauhean yleinen kasetti. Tässä lukee Betamax tässä. tässä. Katsotaan, mitä täällä on sisällä. No onneksi meillä on VHS sisällä eikä mikään Betamax toistuvista yrityksistä huolimatta mulla ei vieläkään ole toimivaa tai eli siis kuulutus-kuulutus, jos täällä joku omistaa semmoinen, joka toimii ja pystyy testaamaan sen, niin tarjokkaa mulle sitten, koska niinku mulla on tuossa muutama beta, mitkä pitkä pitää sitten digitoida sitten tulevaisuuden sukupolville, joo. Mutta joo, hyvä varmasti, en ole nähnyt elokuvaa, mutta hyvä varmasti hyvä harvinainen julkaisu kyllä tämä, että, että ei huonompi, huon, huonompi Öö, super, ei Supersäkki, vaan juustolaatikko löytyy. Mutta puheen olen Supersäkistä, niin... Supersäkki! Oi, oi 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 oi, kovaa, kova kovaakin, kovempi! Köh, vittu, sämpäkinpä, Straw Dogs, ai saatana. Dustin Hoffman, Susan George ja Olkikoirat on suomenkielinen nimi. Perkele, tää on kyllä kova leffa. Tää on varmasti kaikille tuttu. Mutta, mutta, hei, mitä helvetä? Oi, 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 vittu, meillä on toinenkin Straw Dogs. Okei, siis tämän sain tuolta ihätä kaverilta tuota Esalta tuolta Turusta. Näin, muuten senkin tuolla tuffissa viime viikon loppuna. Ja sen tota, ukko oli heittämässä näitä roskiin, mutta niin onneksi Esa pelasti ne. Mä sanon itse sen toisenkin, mikä mä käsittelen ensi jaksossa sitten. Sekin on aikamoinen ui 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 herkkupala. Mutta niin tää, tää tosiaan niin kuin Straw Dogs löytyi sieltä. Ja, ja tota noin, niin tää mulla aikaisemmin oli tää toinen, toinen Straw Dogs. Ja siis nää on siis saman eli julkaisen, eli Geritin julkaisema, julkaisemia Scan, Video, Scan Video Gerit. Joo, Nää tätä samat tekstit olla oikeastaan leiskakin oikeastaan aika lailla samanlainen. Niin kuin kat, ei täällä ole juuri mitään ero, Paitsi scan on tässä ja täällä on tota, lukee vaan ja täälläkin lukee scan Täälläkin lukee videot. No okei, ne on jostain syystä, ne ei ole muistanut pistää siitä tohon toiseen. Lieneekö, kumpihan näistä lienee vanhempi sitten? Mä veikkaisin, että tää olisi ehkä vanhempi julkaisu, tää. Tää kansipaperi on, tai kansi on huomattavasti ehkä yksinkertaisempi kuin tässä. Oikeastaan, mä on mun on vaikea sanoa, että niinku... Kumpi, kumpi, kansi näistä on niinku hienompi sitten näistä, tota no, niin sanokaas tekin kuulkaas, mistä te tykkäätte enemmän, onko se tämä musta vai onko se tämä kokonaan piirretty kansi. Mutta siis niinku, joo, elokuvahan on varmasti kaikille tuttu, eli Sam Pekinpahin elokuva Olki koirat, ja Tässähän elokuvassa, Tämä on niinku niin sanottu kiusaus, kiusaaja-elokuvien klassikko vuodelta 71 vai 73, mitä se nyt oli. No, mutta kuitenkin 70-luvun alusta ja tota noin, aikanaan joutui aikamoiseen tota noin, sensuuri myllyä sitten monessa maassa, kuten muun mm. muassa Suomessa, tämä oli kokonaan kiel, kielletty ja Englannissa oli pahasti leikattu ja kielletty. Lopulta videolla sitten kiellettiin Englannissa kokonaan ja Jenkeissä tätä leikattiin sitten r varten ja ei ollut helppo varmaan muuallakaan maailmassa sitten. Ja no mikä tästä sitten tekee semmoisen, koska niin kuin ainakin nykymittakaavasta niin kuin katsottuna, niin tämä väkivalta on aika, aika laimeita siinä, eikä sitä kauheasti ole siinä, mutta on se, on se aika julmaa siis sinänsä ajatuksena, mutta ei mitenkään kauhean Graafista. Mutta se ehkä mikä, mikä niin kuin ärsytti sensureita ympäri maailmaa on tässä tämä pahamainen raiskauskohtaus, mikä muuten on näistä kummastakin. Nämä on siis r rated versioita nämä suomalaiset VHS-t, eli samasta masterista. Mutta niitä ei onneksi, onneksi kyllä Suomessa sitten sen enempää leikattu. Paitsi että onhan niistä kaksi muutakin julkaisua on omaksi ja sitten on toi uh, Great Movie Stars, uh, onko se nyt VTC-video, niin ne on ne myyntikaset, ne on taas niinku sitä ennen, edel, enemmän vielä leikattu. Ne löytyy mulla, ne on jossain tuo kellarilaatikossa. Mutta siellä oli käytetty semmoistakin nästiä leikkaustapaa, kun esimerkiksi pistetään niinku semmoinen pinkki ruutu siihen, kun ammutaan kiväärillä jalkaan. Jotain tämmöistä, niinku ihan tyhmä. Mutta niinku nämä on niinku leikkaamattomia R-rated versioita, ja sit näistä on siis Jenkeissä lyhennetty siis tätä nimenomaan raiskauskohtausta ja briteissä sitä lyhennettiin ja, ja tota oikeastaan ainoastaan Tämä tämä sitten viime aikoina, mulla on tästä Blu-ray. Tämä on siis täysin leikkaamaton versio, vihdoinkin saatu sitten Anniversary Edition. kyllä se taisi se edellinenkin tuota, DVD-julkaisu ollaan jo leikkaamaton, mutta niin kuin pitkä vääntö tää oli. Niin kuin melkein 40 vuotta väännettiin sitä, että saadaanko tätä raiskauskohtausta näyttää sitten ihmisille. Eli siinä on ilmeisesti vähän ongelmana se, että niin kuin lopulta tämä Susan George, kun niillä on vähän epäonnea tässä parisuhteessa Dustin Hoffman kanssa, niin, niin, kun tämä jengi tulee sinne taloon ja ne alkaa raiskaa sitä, niin lopulta, lopulta, tai tämä yksi äijä, kun sitten raiskaa sitä, mikä on se vanha poikaystävä, niin se niin kuin annetaan ymmärtää, että se vähän niin kuin nauttii, nauttii, tästä tilanteesta. ilmeisesti se oli sitten niin tämä, tämä, tota no, niin suuri, suuri, problematiikka sitten niin sen, sensoreille, Ympäri maailmaa, mikä on sinänsä ihan, ihan ehkä ymmärrettävääkin, mutta niin kuin ei hyväksyttävää, koska tämä on aikakautensa tuote, tämä on 70-lukulainen tuote, tämä on taideteos, tämä on elokuva, tämä ei ole tosi elämää, vaan tämä kertoo tosi elämästä, joten ei mitään semmoisia sensuuripaskahousuhommia, vaan niin kuin kunnon, kunnon elokuvaa kunnon kansalle, näin pitäisi sanoa aina. Kaikista elokuvista, mutta hieno elokuva, jos ette ole nähneet, katsokaa se, älkää katsokaa sitä rimeikkiä, mikä on tehty, onko se nyt joku 2008 vai koska se on tää remake tehty, se on ihan paska, mutta alkuperäinen versio on erinomainen, vielä tänäkin päivänä kyllä. huh, huh joo, no mutta hei, tässähän oli taas jo aika, oli taas niin kuin kasettia kerrakseen, että niin kuin Kyllä, kyllä. Palataan ensi viikolla asiaan ja tuota noin, niin heittäkää, heittäkää, mulle palautetta ja tykkäyksiä. Ja... Hei, muistakaa tilata tuo YouTube-kanava, kun mä, mä olen oikeasti tuota niin sinne kerään kaikkea bonushommia. Ja siis toki muistakaa tykätä myös Facebook-kanavasta, koska siellähän yleensä nämä kaikki kommentoinnit sitten on. Tykätkää kaikesta, kaikesta pitää tykätä. Paitsi ei välttämättä niin kuin... eh, paskahousu. En... no oli siellä jotain. En no. <laughs> mä yritän epätyövästi nyt tästä lennosta keksiä jotain hauskaa loppukevennystä, mutta selvästi minä en onnistu siinä, joten kenties tämä video on sitten niin parasta lopettaa tähän vielä, kun ollaan voitolla vai ollaanko. No, heittäkää kommentteja, joo, okei. Okay. Jes, palataan, moro, moi, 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 moi.